Aloitan luomalla uusi dokumentti PhotoPaint-ohjelmalla. Tällä kertaa dokumentin kooksi valitsemme 1000 pikseliä kertaa 800 pikseliä, joka helpottaa tulevissa laskutehtävissämme. Tulevaisuutta ajatellen myös helpottamaan valitsemme number of frame määräksi enemmän kuin yksi. Tämän jälkeen tuo haluamasi kuva ohjelmaan ja liitä tuotu kuva taustaan oikea-klikkaamalla valitsemalla Combine ja Combine Object with Background. Seuraavaksi valitsemme alueen, jota haluamme liikuttaa, joka on tässä tapauksessa pilvet. Valitsemme uuden työkalun, joka on Brush Mask. Ja Brush Maskille otetaan sen kokoinen pensseli, että se riittää, ja otetaan Feather arvoksi 100, jolloin saadaan tämän pensselin reunat vähän pehmeämmiksi, ja tämä valinta ei ole niin terävä. Seuraavaksi valitaan kaikki pilvet, ja jos valintaan sattuu tulemaan vuorta, niin voidaan valita ylhäältä toi käänteinen valinta, eli silloin se poistaa tuota meidän valintaa, ja noin saadaan se kallio pois siitä. Tämän jälkeen kopioidaan tämä meidän valinta, eli painetaan Ctrl C, ja sen jälkeen painetaan Ctrl V, niin tämä tulee uutena objektina tänne meidän layeriin, Object Manageriin. Sen jälkeen poistetaan tämä maski, ja seuraavaksi meillä on nyt valittuna tämä pilvi, jota me halutaan tässä animoida. Sitten lähdetään kopioimaan tätä meidän uutta objektia, eli tätä pilveä, ja monistetaan se 3 kertaa niin, että meillä on 4 kertaa tämä sama pilvi. Ja valitaan joka toinen näistä pilvistä, tässä tapauksessa Object 3 ja Object 5, ja ne saadaan valittua niin, että valitaan ensin toinen ja sitten sen jälkeen Control-pohjassa tämä toinen. Sen jälkeen lähdetään flippaamaan näitä, otetaan Object-valikosta Flip ja sitten tämä horisontaalisesti. Nyt huomataan, että siinä muutama pilvi vähän kääntyy. Seuraavaksi lähdetään siirtämään tätä meidän pilveä, tätä toista pilvikerrosta tuonne vähän vasemmalle ja siirretään sitä tämä valinnan leveys eli 1000 pikseliä. Ja se onnistuu niin, että asetetaan toi x-suunnan arvoksi, niin asetetaan siihen miinus ja toi objektin leveys eli se 1000 pikseliä. Näin, ja painetaan enteriä, niin se hyppää se objekti tuonne vasemmalle, vaikka sitä ei tuossa näykään. Tehdään sitten tälle seuraavalle objektille sama muuten, mutta siirretäänkin se 2 kertaa toi kuvan leveys, eli 1000 kertaa 2, ja tämä osaa meille laskea sen valmiiksi, eli se on 2000 pikseliä, ja sitten tälle ylimmälle vielä tehdään se sama, mutta tällä kertaa pistetään miinus ja se leveys ja 3 kertaa. Ja nyt se siirtyy tonne reunaan, voidaan valita nämä kaikki tästä, niin huomataan, että se valinta on tuolla, vaikka ei sitä pilveä itsessään näykään. Sen jälkeen lähdetään yhdistämään nämä meidän pilvet, ja se onnistuu tuolta oikea klikkaa ja Combine Object Together. Ja nyt meillä on yksi objekti, joka on 4000 pikseliä leveä. No, seuraavaksi voidaan poistaa toi ylimääräinen frame, joka tehtiin alussa. Ja nyt tehdään 9 freimiä lisää. Ja nyt kun painetaan tuosta Copy Current Frame, niin silloin se kopioi tämän framein backgroundin näihin uusiin frameihin. Ja määräksi 9 ja laitetaan jälkeen ja OK. Nyt huomataan tuolta, että meille tuli 10 kappaletta samanlaisia frameja. Ja nyt mennään tuohon viimeiseen frameen, eli se mihin tämä animaatio päättyy. Ja siinä me halutaan, että tämä meidän leveä pilvi
on semmosessa kohdassa, että se on tuon vasemman reunan kanssa tässä kuvassani tasan. Eli silloin tuo vasen reuna ja ensimmäisen freimin oikea reuna näyttää samalta tai sulautuu yhteen. Ja tehdään se niin, että laitetaan x-akselin arvoksi 0. Eli silloin se tulee ihan tuohon vasempaan reunaan tätä tasoa. Sen jälkeen kopioidaan tämä meidän objekti ja tehdään siihen 10 kappaletta näitä. Eli jokaiselle tasolle tehdään oma objekti ja tosiaan 10 kertaa Ctrl-C ja Ctrl-V:llä sitten liitetään se. Ja näin, meillä on 10 kappaletta niitä. No nyt valitaan tämä ylimmäinen objekti täältä. Ja sen jälkeen katsotaan, että meillä on tosiaan se viimeinen frame, eli 10x10. Ja seuraavaksi liitetään toi näkyvä pilvi, eli tämä päällimmäinen pilvi. Sitä varten otetaan toi ylin, niin liitetään se tuohon taustaan ja otetaan se oikeaklikkaa ja combine objects with background. Ja siihen meillä on tällainen pikanäppäin myös olemassa kuin control nuoli alas. Eli voidaan jo klikata tästä tai sitten voidaan painaa pikanäppäintä. Sen jälkeen vaihdetaan edelliseen frameen, eli siihen frameen numero 9. Ja valitaan tuo ylin objekti. Ja tällä kertaa meidän pitäisi laittaa tuo pilvi seuraavaan kohtaan. Ja nyt edellisessä annettiin se x-akselin arvoksi 0. Nyt kun me halutaan pilveä siirtää tässä tapauksessa tuonne vasemmalle, niin annetaan x-akselin arvoksi joku miinusluku. Ja se joku luku on sellainen, kun niin paljon kuin me haluttiin tätä siirtää kaikkinensa, eli noissa 10 frameissä, eli se 3000 pikseliä tässä tapauksessa, niin jaetaan se 10:llä. Ja 3000 jaettuna 10:llä, niin sehän tekee yhteensä 300 pikseliä. Ja laitetaan tosiaan miinus eteen. Ja sen jälkeen se 300 pikseliä. Ja sitten kerrotaan tämä luku. Eli käytetään tätä noissa muissakin leijereissä, niin kerrotaan tämä luku semmoisella luvulla, joka on tämä freimien yhteismäärä miinus nykyinen freimi. Eli tässä tapauksessa 10 miinus 9. Ja se tekee tietenkin 1. Ja laitetaan se tonne kertomerkki jälkeen ja sitten enteriä. Niin nyt se siirtää meille pilveä toi 300 pikseliä tonne vasemmalle. Sen jälkeen yhdistetään tämä objekti täältä ja combine objects with background. Ja sen jälkeen vaihdetaan taas seuraavaan freimiin, eli freimin 8, valitaan ylin objekti ja tällä kertaa pistetään miinus 300 ja sitten otetaan se 10 miinus 8, joka on tietenkin 2. Ja lävästään se 2 siihen ja enteriin, niin sitten se siirtää miinus 600 pikseliä. Ja nyt painetaan control nuoli alas ja se yhdistyi tuohon backgroundiin. Vaihdettiin freimiä ja valittiin ylin objekti ja taas miinus 300 ja nyt kertaa 3. Sitten control alas, vaihdetaan freimiä, valitaan ylin objekti ja siirretään x-akselia miinus 300 ja tällä kertaa kun lasketaan 10 miinus 6, niin se tekee 4. Painetaan enteriä ja control nuoli alas. Vaihdetaan frame, valitaan ylin leijeri ja miinus 300 kertaa 5 tässä tapauksessa. Control nuoli alas, sitten taas frame vaihtoon ja valitaan ylin objekti, sitten miinus 300 kertaa 6. Control nuoli alas, vaihdetaan taas frameä, otetaan se leijeri sieltä, miinus 300 ja tällä kertaa tulee 7. Control nuoli alas. Nyt vaihdetaan taas freimiä, otetaan ylin objekti, miinus 300 kertaa 8 ja enteriä, control nuoli alas. Ja
sitten vielä kerran tuohon viimeiseen freimiin, niin valitaan se objekti ja sitten sieltä tämä on -300 ja tällä kertaa kerrotaan se ysillä ja control-nuoli alas, niin se menee tuohon taustaan. Nyt meillä on nämä freimit kaikki valmiina ja huomataan, että se pilvi liikkuu aika sulavasti tuossa ja se jatkuu sitten, tai se päättyy siihen, mistä tämä alkaakin. Sen jälkeen tallennetaan tallennus ja annetaan nimi ja muistetaan, että otetaan tyypiksi GIF ja tallennetaan. Sitten painetaan OK ja voidaan vaikka vielä katsoa, että miltä se näyttää. Muistetaan myös valita, että loopataan niitä freimejä ikuisesti, eli siitä tulee jatkuva animaatio. Voidaan katsoa, miltä se näyttää. Nyt meillä on noin vuoret paikalla ja vaan ne pilvet sinne edes liikkuu. Se on hyvä, painetaan OK ja OK ja valmista.